Tämä video on tehty kaupallisessa yhteydessä Paper Lemon Tarotin kanssa. Eli mä lupasin sulle tarot-tulkinnan siitä, että millainen tarot-tulkitsija sä oot. Mulla on tässä vierellä mun erilaisia noita kristalleja, tukee tätä intuutiota suitsukkeena. Mulla on Orvokki suitsuke ja pakkana. Mä ajattelin käyttää tarot-tieto neissä pakkaa, että se jotenkin resonoi tähän hetkeen. Lähdetään katsoa, mitä kortit mulle kertoo, että millainen tulkitsija sä oot ja missä asioissa esim. Sun ääreen korttien mukaan olisi hyvä kääntyä. Että mikä on semmoinen sun vahvuus tulkitsijana? Kohtalonpyörä. Että sä oot tulkitsijana se tyyppi, kenen luo voi kääntyä, kun on just se hetki, että nyt ei oikein tiedä minne suuntaan mennään. Että se kohtalonpyörä, kun lähtee pyörähtämään, niin sä oot se tyyppi just, kenen äärelle voi tulla ja kysyä neuvoa siinä elämän mutkakohdassa. Sä oot se tarot-tulkitsija, joka sanoo asiat reilusti, oikein ja kertoo, että mikä niin kuin näkyy kaunistelematta sitä asiaa, mutta kuitenkin sanomalla sen nätisti suoraan, ilman että se on kuitenkin semmoinen niin hyökkäävä tuomiokortti, nimenomaan semmoinen herätyskellokortti. Sä oot se tarot-tulkitsija, joka ravistelee ja herättelee sitä tulkinnan vastaanottoa, että hei, ootko sä huomannut, että kun ollaan nyt tässä käännekohdassa, että mitä jos tekisit näin, että sä oot se tarot-tulkitsija, joka tuo niitä eri näkökulmia. Oikeusmiekkojen kutonen. Sä oot se tarot-tulkitsija, joka nimenomaan oikeudenmukaisesti haluaa kertoa sen tulkinnan mitään lisäämättä siihen, että nimenomaan että se tulkinta on realistinen, rehellinen. Sä oot se tulkitsija, joka nimenomaan auttaa siinä käännekohdassa, kun otetaan ne omat ajatusten miekat ja lähdetään menemään eteenpäin, kun ollaan siinä muutoskohdassa ja poistumassa siitä tutusta ja turvallisesta alueesta. Mutta sä oot se, joka kertoo nimenomaan oikeudenmukaisesti ja rehellisesti, mitä kortit nostaa. Lanttien 7, Maljon 8. Sä oot se tarot-tulkitsija, joka myös auttaa niissä elämän jumikohdissa. Et kun tulee just se kohtalonpyörän kääntyminen, minkä alapuolella nämä kortit menee, niin sä oot se tarot-tulkitsija, joka antaa niitä vinkkejä, antaa sitä tsemppausta. Oot se tyyppi, joka kertoo, että hei, mitäs jos näin? Lähtisitkö seuraamaan nyt sitä omaa vaistua? Tai kerrot sen, että nyt on ihan hyvä pysähtyä. Että sä oot tarot-tulkitsija semmoinen monipuolinen, joka nimenomaan niissä hetkissä, kun tarvitaan sitä niin kuin näkökulmia. Miekkojen 8 tulee tuomion alapuolelle, että sä oot nimenomaan se tarot-tulkitsija, joka herättää niitä näkökulmia ja tuo niitä ajatuksia, että hei, ootko sä ajatellut, että tämän asian voisi tehdä vaikka näin päin? Ritari. Sä oot myös se tarot-tulkitsija, joka on semmoinen innokas ja ritarin sillä innokkuudella lähdet, että sä teet tätä, koska sä tykkäät tästä. Oikeus ja miekkojen 6 alapuolelle tulee. Eli se nimenomaan teet tarot-tulkinta rakkaudesta lajia siitä tarpeesta, että sä saat tuoda ihmiselle sitä näkökenttää, näkökulmaa, niitä uusia näkökulmia ja auttaa ihmisiä läpi sen prosessin muutoksen, sen muutoksen, mikä on lähtenyt käyntiin. Kohtuus. Sä oot se ihminen, joka kuitenkin niin tarot-tulkinnassa muistuttaa ihmisiä siitä, että tasapaino kaikessa. Että sä oot tarot-tulkitsija semmoinen tasapainoinen, josta voi niin kuin monessa asiassa lähestyä ja kuka on nimenomaan se tarot-tulkitsija, kuka on siinä hetkessä, kun kohtalonpyörä pyörähtää, kun oot se herätyskello, joka herättää, oot se, joka puhuu siitä oikeudenmukaisuudesta, mutta oot myös se ihminen, joka tuo niitä uusia näkökulmia ja on se isosisko, joka tuuppaa vähän eteenpäin, että hei, nyt rohkeasti, lähde rohkeasti kohti tätä asiaa, mitä sä oot miettinyt. Mä nostan sulle vielä noita orakkelikortin. Katsotaan mitä täällä on. Noita vainot. Eli sä oot myös se tarot-tulkitsija, joka ei pelkää sanoa asioita, vaikka se niin voisi herättää mielipiteitä. Että sun vahvuus on nimenomaan se, että sä tuot ne asiat rohkeasti esille ja sä teet nimenomaan sitä juttua, mikä palvelee sua. Että vaikka iso yleisö olisi niin kuin jossain ajatuksessa sunkaan eri mieltä, niin sä menet sitä niin kuin kohti, mikä palvelee nimenomaan sua ja mikä palvelee sitä asiakasta, että vaikka ne tilanteet olisi välillä haastavia, vaikka ne olisi välillä tosi kuormittavia, niin sä oot just se tyyppi, joka on siinä saatavilla, kun se asiakas tarvitsee sua ja tarvii nimenomaan sitä ehkä jopa raivorehellistä näkökulmaa ilman kuitenkaan semmoista niin kuin syytöstä, mutta nimenomaan, että sä oot se tyyppi, joka auttaa löytämään niitä kohtia, että hei, minkä pitäisi muuttua. Kuikka, syvällisyys, minussa on tutkimattomia syvällisyyksiä. Sä oot tarot-tulkitsijana just se syvällinen tyyppi, joka miettii niitä asioita monesta näkökulmasta, mikä tässä on aiemminkin noussut esille. Että sä oot just se tarot-tulkitsija,
Ja musta nousee niin kuin tosi vahvasti näiden korttien perusteella semmoinen niin kuin fiilis, että sä olet sen tulkittavan puolella. Sä oot se isosisku, joka sopivasti tuuppaa eteenpäin, että hei, tätä kohti. Ja tätä kohti kortit sua haluaa, mutta sä oot myös oikeudenmukainen, että sä et lupaa mitään turhaa. Sä et lupaa mitään, mikä ei voisi tapahtua. Että sä oot se realistinen, rehellinen, aito tarot-tulkitsija, kenessä on nimenomaan sitä syvällisyyttä asioita lähteä tutkimaan ja tutustumaan ja miettimään, että hei, mikä se on nyt tämä suunta, mihin lähdetään.